Tällaisen säkin mä kävin tuolta hankkijalta hakemassa, eli apilanurmea, ja sitten mulla on tuossa vähän niin kauran siemeniä, eli näistä saadaan ihan hyvä semmonen riistapelto. Ja siinä oli nyt alsikeapilaa, nurminataa, puna-apila ja timoteitä. Sillä saadaan hyvä riistapelto tehtyä. Sitten mä sekoitin noin kauran siemenet niin tuohon nurmiseokseen ja nyt lähdetään sitten levittelemään. No niin, tässä olisi nyt sitten se kohde, mihinkä mä sitä riistapeltoa penkkatietä meinaan laittaa. On täälläkin nyt näköjään heinän alkua, ja tässähän kävi syksyllä, kävi kaivinkone, eli tohon nyt kaivettiin yksi rumpu, ja tähän laitetaan nyt sitten kans heinän siementä, eli se tekee sen, se lisää sitä kantavuutta tohon. Ja tämmöset turvekohdat, niin nyt kun siihen rupeaa jo tämmöstä heinäpaakkua tulee, niin se kantaa kesällä, niin tommosen ainakin ton meidän pikkuraktorin, niin se kantaa, että se ei rupee tohon uppoon. Ja nyt tostakin kun raktorilla ajaa, niin voisi olla, että siihen raiteet saattaisi jäädä. Mä kävin tässä pari viikkoa sitten niin ajamassa tää jo tuolla perälevyllä, ja mulla oli siinä sitten verkkoterä, eli mä nyt pikkusen tasoittelin noita pahempia, ja täällä tullaan vielä loppukesästä niin yhden kerran täällä sitten käymään. Yksi syy, minkä takia mä nyt semmosen 50 nyt sitten sijoitan tänne keskelle mettää, niin tässä on nyt tämmönen ajouran pisto on, ja sitten tälläkin alueellahan tietenkin on noita hirviä ja kauriita ja peuroja, eli mä haluaisin ne pois tuolta mettästä, eli jos nyt vaikka vahingossa tässä pysyisi vähän pitemmän aikaa ja söisi sitten samalla täältä vaikka noita pajuja, ja sitten niin ne, jos ne pitäisi tämän alueen tai tämän penkkatien, niin pitäisi sitten paremmin auki, niin sillä mä tähän nyt ajattelin laittaa sitten kylvää heinän siemen. Tää taimivakkahan on hirveen hyvä tähän heinän ja kauran levitykseen. Olisi nyt sitten semmonen kohta, että minkälainen tästä sitten muutaman vuoden päästä tulee, niin tässä on nyt hyvin heinä tullut, ja tämähän kantaa jo raktoria jo ihan eri lailla, ja sitten se toi heinäjuuri, niin sehän sitonut sitten noita ojapenkkojakin, niin jos ei ne sitten niin pahasti niin luhistuisi. Tämähän on sitten vähän tämmöstä jatkuvaa taistelua niin pusikkoa vastaan, että niin niittokoneella tänne ei ole mitään asiaa, että niin täytyy sitten raivurilla sitten varmaan aina kerran vuodessa käydä pahimmat täältä ottaa pois, että nää pysyy auki, niin sitten kumminkin tässä on jo seuraavaa kohdetta, niin mitä saisi sitten jossakin vaiheessa harventaa tai vetää aukos, niin on se nyt hyvä, että tämmöisellekin kohteelle on hyvä kulkuyhteys. Tää oli tämmönen tietoisku. Ei mitään. Kanavan tilaajille kiitos. Pysykää kanavalla ja katsotaan taas sitten joku kohde, mistä sitten taas video otetaan. Moippa!